Ville ja Humalia 2022-2023. Hämeenlinna, Hattula, Tammisaari ja Oulu. Hämeen suurin kaupunki on Hämeenlinna. Kaupunki on saanut nimensä keskiaikaisesta Hämeen linnasta. Linnan työntekijät ovat nauttineet luontaisetuna olutta. Siihen tarvittiin maltaita ja humalia. Linnalla oli pari humalatarhaa. Ympäristöstä kerättiin verohumalia. Ruotsin kruunu määräsi raaka-ainemäärät eri olutlaaduille ja säilöntään käytetylle etikalle. Arvoasteikolla korkeammalla olevat saivat vahvempaa ja maukkaampaa olutta. Tilikirjojen avulla voitiin seurata määräysten noudattamista. Voisiko nykyisen Hattulan ja Hämeenlinnan alueelta vielä löytää jäänteitä vanhoista humalatarhoista ja lajikkeista? Tervetuloa mukaan aarteen etsintäretkille. Hyvä paikka humalalle voisi olla Rinteinen pellon luoteisnurkka. Siellä humala saa aurinkoa ja on suojassa kylmiltä tuulilta. Ainakin sellaisesta paikasta, lehdon laidasta, löysin ensimmäistä kertaa villiä humalaa. Villiä tai villiintynyttä viljelyjäännettä. Humala kiipesi pitkin pajuja ja kuusen auringon puoleisia oksia. Ylempänä kasvissa oli kukintoja. Tyttöhumalassa on käpymäiset kukinnot. Villeissä humalaesiintymissä on usein eri sukupuolen yksilöitä. Jos yksikin tyttöhumala hedelmöittyy tuulen mukana tulleesta siitepölystä, se voi tuottaa pojan. Seurauksena parin vuoden päästä tulee paljon siemeniä. Etanat ja muut ovat runnelleet lehtiä. On jo yli elokuun puolivälin ja kävyt ovat kokonaan kellastuneita ja olut käyttöön ylikypsiä. Käpyjen sisällä erottuu keltaisia, pihkaisia lupuliinirakkuloita. Ne kaikki karkottavat tuholaisia tehden lehdistä ja siemenistä pahanmakuisia. Kummoisen näköisiä nämä kävyt eivät ole. Syy lienee kasvupaikassa ja maaperän karuudessa. Pihkaista aromia ja katkeraa makua kuitenkin löytyy. Humalat eivät ole ainoita viljelyn tai puutarhojen jäänteitä täällä. Löytyy myös mietoa peltominttua. Hasselpähkinä. Punaherukka. Mikäs tämä lie? Omenaa monenlaista. Talvia kesälaatua. Karvasta ja hapanta koriste omenaa. Kriikunoita, uusi tuttavuus. Luumuja. Eri värisiä. Eniten minua kiinnostavat kuitenkin villit ja villiintyneet humalat olutkäytön kannalta. Suomessa humalaa kasvaa jonkin verran luonnonvaraisena. Humalistoissa sitä viljeltiin salkohumalana. Aina ei voi tietää, onko löydös vanhaa perua vai asuntomessualueen koriste. Lehtien muoto ja koko voivat erota lajikkeiden tai kantojen välillä. Samoin lehtien alapinnan lupuliinin määrä ja aromi. Humalan varresta kasvaa lehtiä ja niiden tyvestä sivuhaaroja. Humalaa kasvaa myös keskustan liepeillä. Peltoa tai niittyä kai rannat ovat joskus olleet. Onko maata sitten käännetty ja ehkä vanhakin siemen tullut esiin ja itänyt? Toiveajattelu. Joku tavoitellut maalaisromanttista tunnelmaa ja laittanut humalaa kasvamaan. Lupuliinia tässäkin. Pienissä kalvakoissa kävyissä elokuun puolivälissä. Esiintymä yltää rantaan saakka. Ehkä alkanutkin sieltä. Lokakuun loppupuolella kävyt ovat jo kuivia, homeisia ja hajoavat käsitellessä. Humalia löytyy sieltä täältä Vanajaveden rannalta. Kuten vanhalta saunan paikalta. Käpyjä on paljon ja ne ovat komean kokoisia ja näköisiä.
on elokuun puoliväli. Kukinto on kokonaan hedelmä. Haju on ihan täkäläisille tavallinen. Taihtuvan raikas, mutta kypsyyttään sipulisen tukkainen. Juuret näyttävät yltävän vesirajan alapuolelle. Tosi komea käpy. Samassa kasvissa oli myös pieniä poikakukintoja. Sellaiset kuulemma ovat steriilejä ja voivat kieliä kasvin stressistä. Levittäytyykö hän humala vedenkin mukana? Tai auttaako veden läheisyys sitä selviämään? Onko nämä istutettu rantapenkereeseen? Hämeenlinnassa rautatien varrella on 1900-luvun entinen talonpaikka. Omenapuu kukkii yhä keväisin. Jonkinlainen ruusu ja siinä kiipeilevä humala. Paljon lupulinja toukokuun lopussa. Mutta ei enää näkyvissä elokuussa, ainakaan joka lehdellä. Luonnonvalokin vaihtelee kuvauskertojen välillä. Kävyt alkavat olla kypsiä. Kauniita käpyjä. Jotenkin oikein terve ja tavallisen näköinen humala. Eikö lupulinja enää tarvita suojaamaan kasvia lehtien syöjiltä näin elokuussa? Hedelmöittymättömyys taitaa olla käpyjen tiiviin ulkoasun takana. Ei siemeniä. Kivasti lupulinja. Omenatkin ovat juuri kypsymässä. Ylhäällä tuulessa humalan kukilla on parempi mahdollisuus pölyttyä ja levittää siemeniä. Lennetäänpäs Hämeenlinnasta Hattulaan katsomaan erään pellon luoteisnurkkaa. Kävellessä voi nähdä humalia varsinkin tien pohjoispuolella. Runsaasti on kukkivia poikahumalia. Kukintojen kypsyttyä ne laskevat ilmaan kevyesti leijailevaa siitepölyä. Nyrkkisääntö on, että viljelmän etäisyys poikahumaliin tulisi olla vähintään 10 kilometriä. Täällä tytöt ja pojat ovat ihan sekaisin. Ja sen huomaa. Alue ei ole selvärajainen, vaan jokseenkin laajalle levittäytynyt. Eniten humalia on entisen talonpaikan liepeillä. Hedelmöittyminen vaikuttaisi jouduttavan käpyjen aromin kehittymistä. Elokuun lopussa kävyt ovat jo eltaantuneen sipulisen tai pieruisen hajuisia ja hajoavat käsi. Kasvien välillä on vaihtelua. Käpyjä on muodoltaan monenlaisia. Kärjestään suippenevat kävyt vaikuttavat vähemmän haisevilta. Komeimmat kävyt nauttivat auringosta korkealla köynnöksen latvustossa. Vai onko tämä sittenkin se kaikkein komein? Paikasta löytyy karttoja muutama sata vuotta taaksepäin. Pellon tai niityn laita siinä on ollut pitkään.
1800-luvun lopulla paikkaan on merkitty torppa. Asutusta ja viljelyä lie ollut paikalla satoja vuosia. Luvun päättyessä ovat myös rakennukset kadonneet. Myös pellon puolella tietä on humalia. Ne ovat hyötyneet metsän raivauksesta ja kiipeilevät risukossa ja paljastuneissa puiden ruuvoissa. Ilman pitkälahkeisia housuja jalat olisivat helposti verillä. Syyskuun lopulla humalan ja muiden kasvien lehdet ovat jo pitkälti lakastuneet. Humalan varsi kuolee talvella. Juuri ja siemenet jatkavat elämää. Siemenet leninsiipineen irtoavat helposti. Jälleen kerran humala-esiintymä löytyy pellon luoteisnurkasta, hattulassa. Humala on pienenmäen juurella, sen lailla ja rantalehdossa. Vanha kivimuuri kieli alueen pitkästä maanviljelyskäytöstä. Piikkilanka voi repiä housuun. Aivan pellon pohjoispäädyssä ei ole humalia. Ovatkohan humalat vain tekosyy kesäisille rämpimisretkille? Pohjoispään itäpuolella humalat kiemurtelevat lehtopuissa. Äkkiseltään ihan tavallisen oloista lehdon villihumalaa. Onhan sitä voitu hakea myös lehdosta viljeltäväksi. Mäen päällä humala hyödyntää kaatuneen puun tarjoamaa kiipeilymahdollisuutta ja aukean valoa. On elokuun loppu ja kävyt ovat kypsiä. Rannan tuntumassa, luonnontilaisessa lehdossa, kiipeilee sitkeitä humalia. Hattulassa, lehtometsäsaarekkeen keskivaiheilta, löytyy hajanainen humalaesiintymä. Aamu auringosta nauttinut humala kasvaa ja kukkii hyvin. Tämä sen on pölyttänyt. Nätin muotoisia, vain hieman hapsottavia käpyjä. On siemeniä ja lupuliinia. Yksinäinen humala selviytyy kuusen alauksissa. Lämmin kesä ja puun kaatumisesta syntynyt aukko latvustossa on saanut maassa römivän humalan kukkimaan. Myös pienet vaahterat humala on vallannut nopeasti. Metsäiseltä mäeltä Hattulassa löytyy vanha talonpaikka ja humala. Vaihteeksi humalat ovatkin mäen länsirinteellä.
Rakennuksista ja puutarhasta on jäljellä pusikoituva aukko metsikössä. Pelkkä yksinäinen poikahumala. Se ei voi tuottaa siemeniä. Millaisiahan käpiä sen jälkeläiset tuottaisivat? Mustaherukkaa. Sen lehdet tunnistaa hajusta. Suomen omituisimmaksi paikkakunnaksi kutsuttu Tyrväntö on nykyään osa Hattulaa. Siellä sijaitsee Lepaan puutarhaoppilaitos. Tyrvännössä luulisi olevan pitkän linjan osaamista puutarhan hoidon suhteen. Laskelmoidusti kävin katsomassa Tyrvännössä erästä paikkaa. Siellä oli ollut torppa pellon luoteisnurkassa mäen laidalla. Humalia jälleen kerran. Pellon laidalla ei vielä näkynyt mitään. Torpan pihapiiriin tullessa näki humalien levittäytyneen aukealla. Poikia. Syyskuun loppupuolella kukat olivat jo kokonaan lakastuneet. Tyttökukat eivät olleet kooltaan kummoisia. Aromi ei poikennut villihumalista yleensä täälläpäin. Kasvupaikan puolesta humalat olivat melko varmasti viljelyjäänteitä. Jos niitä lannoittaisi ja hoitaisi hyvin, saisi varmaan ihan hyvää humalaa. Jos tavoittelee samoja makuja kuin mitä on keskiaikaisessa oluessa, niin tällaiset jalostamattomat humalakannat olisivat varmaan juuri sopivia. Eihän humalahistoria oluen mausten ole kovin pitkä. Punaherukkaa puutarhan jäänteen. Pitkulainen ruusun hedelmä. Aivan tyypillisiä kasveja vanhalle puutarhalle Hämeessä. Sellaista Tyrvännössä. Hämeenlinnassa on rykelmä poikahumalia paikassa, joka on ollut ojanliepeillä pellon pohjoislaidassa. Kun entistä pellon laitaa kiertelee, löytyy lisää humalia pienen rinteen laidalta ja juurelta. Syyskuun loppupuolella suippokärkiset kävyt ovat jo kellastuneet. Eräällä humalalla on erikoiset T-kirjaimen muotoiset lehdet, kesäkuussa vielä lupullinen täplittämiä. Sen kävyt ovat pieniä, mutta pippurisen oloisia ja hieman myöhäisiä. Syyskuun loppupuolellakaan ne eivät ole vielä kokonaan kellastuneet. Olisiko täällä voinut sijaita yksi Hämeen linnan humalatarha? Humalan siitepöly lentää tuulessa, mutta niin taitavat lentää siemenetkin. Siemen lähtee pudotessaan pyörimään, jolloin siipi tuottaa nostetta kasvattaen lentoaikaa.
Tuulisella säällä irtoavat siemenet voinevat lentää kauaskin. Talvella siemenet saattanevat lennellä hankea pitkin vielä pitemmälle. Kuolleet varret eivät hajoa helposti. Niitä pitkin on hyvä keväällä kiivetä tuttuun auringonottopaikkaan. Maaliskuun alussa auringon sulattamassa maassa alkaa näkyä elonmerkkejä. Juuresta törrettävät varren alut alkavat kasvaa. Toukokuun alussa varsissa on jo muutamat lehdet. Heinäkuun tullessa kukinnot alkavat muodostua. Heinäkuun puolessa välissä tyttökukinnot haravoivat jo siitepölyä ilmasta. Ainakin Suomen etelärannikolla Tammisaaressa, meren rannalla. Tammisaaressa voisi myös puussa kiipeilevää köynnöstä luulla humalaksi. Mutta itse humalat kasvavatkin nokkosten seassa maassa. Pohjoisessa, Oulussa, päivät ovat pitkiä, mutta kasvukausi alkaa myöhemmin ja päättyy aiemmin. Villihumala kasvaa entisen pellonojan kohdalla, lähellä Pienenjoen rantalehtoa. Käpy on vielä vihreä, vaikka on jo elokuun puoliväli. Aromi ei ole kovin voimakas. Lehdet ovat tummat ja laakeat. Pohjoiseen kai sopivat. Kiitos seurasta. Tavataan taas humalien parissa.